karsintahyppy takana. Mites se meni? Japanin... Joo, no tota... Hyvä, että se tuli tuohon kummulle asti ja oli, tuntui vaan, että melko paljon tuntui turbulenssia olevaa, että ilmakuoppaa tuolla ja sitten kummun jälkeen niin toinen suksi lähti vaan alta ja ei oikein pystynyt enää mitään tekemään muuta kuin alas tulemaan. Paska mitta, mutta hyvältä se tuntui vielä tuohon kummulle asti. Onko siellä vaikeat olosuhteet vai millaiset ne on nyt? No ei ne vaikeet ole, että kyllä se suht kohta niin tasainen on, mutta tota, siinä vähän ehkä innostui sitten liikaa, kun tuntui painetta suksella, että lähdetään viemään ja tuli vähän tyhjempi kohta, niin se ei enää kestänytkään. Mites tästä eteenpäin huomenna joukkuekilpailuun? No toivottavasti pystyy saamaan semmoisia hyviä hyppyjä, mitä yleensäkin täällä kotona lahdessa, että kyllä tästä vaan sitten tykkää hypätä siihen asetelmaan.